Tämä teos kertoo isästä ja pojasta ja heidän välisestä suhteestaan. Pojan ollessa suuressa elämänmullistuksessa ja perheen ollessa suuressa elämänmullistuksessa. Isä kertoo paljon pojalle kaikenlaisia tarinoita. Tämä poika yrittää selvittää, että mitkä niistä jutuista on totta. On tosi mielikuvitusrikas tarina, mikä käy välillä menneisyydessä ja sitten palaa taas nykyaikaan. Tämä on tietynlainen niin kuin kasvutarina ja löytämistarina ja seikkailutarina. Tässä teoksessa etsitään yhteyttä ikäpolvien välille. Mua inspiroi tässä teoksessa sen monitasoisuus. Sieltä voi poimia vaan ne kepeät, viihdyttävät kohdat, mutta sitten jos haluaa, niin voi todellakin sukeltaa syvällisempiin, filosofisempiin aiheisiin. Nämä ihmissuhteet ja hahmojen välinen jotenkin konflikti ja sen ratkaiseminen. Että täällä on tosi isoja teemoja, mitä käsitellään. Inspiroi kaikki erilaiset hahmot, mitä täällä tarinan varrella nähdään. Ne mahdollistaa sen, että pystyy tehdä paljon erilaista liikekieltä, tuoda erilaisia tanssityylejä lavalle. Tässä on ihan älyttömän hieno musiikki, jota meillä on esittämässä 14-henkinen livebändi ja sen lisäksi upeat nuoret laulajat. Nuoret pääsee todellakin oikeuksiinsa. Kapellimestarina tämä musiikki kyllä inspiroi. Tämä on aika tyypillistä, hyvää ja tosi korkeatasoista musikaalimusiikkia. Ihana lämminhenkinen tarina. Tästä tulee hyvä juttu.